Juhannusta odotellessa täällä istuskellaan Mäkisen Niilon kanssa maitolaiturilla ja mahtaako Niilo ollenkaan tietää, mikä tämmöinen maitolaituri on, et muista koskaan nähneeskään, että olisi tuotu maitoa laiturille. No kyllä mä ihan tiedän, että tuossa omankin tiehaarassa on maitolaituri ja tiedän kyllä ihan mihin sitä on käytettykin, mutta oman elin aikaan ei ole koskaan tarvinnut viedä maitoa sinne, että Niin. maitoauto on sen aina käynyt pihasta hakemassa. Että. Joo, maitotilan poika olet, niin tiedät nämä maito- ja lehmäjutut hyvin. Kyllä. Joo. No, mitäs sun elämässä nyt tällä hetkellä kuuluu? No tässä se menee kotona kiireitten, kotiaskareiden parissa, että lehmien hoidossa ja peltotöissä. Että, Joo. Ja siinä sivussa vähän opiskellessa. Niin sä opiskelet, hyttyset meinaa syödä tässä samalla. Olet nyt, kuinka kauan sä olet opiskellut nyt sit jo? No mä oon nyt opiskellut jo 4-5 vuotta, että mulla on vähän opiskelu venähtänyt tuolla koulussa, että Niin. joka normaalisti sen 3-4 vuotta kestää. Niin, että sitä voi vähän niin kuin itse säädellä sit. Että se on opinnäytetyö, mulla itsellä on kesken tuolla Mustialasta on kesken agrologiksi valmistumisessa. Että. Joo. No, mitäs no tämä on nyt sitten just tätä heinäntekoaikaa ja sitten että sä ennen juhannusta, se on aina se sama vissi. Kyllä, että siellä on itsekin eilen on heinät kaadettu ja nyt niitä siellä kuivatellaan ja pöyhitään, että saadaan ne viikonloppuna tällä näillä näkymin saadaan sitten paalattua pois. Että. Joo, ja tuorerehut on tehty sitten jo. Ensimmäinen sato on tehty ja se odottaa laakasielossa talvea sitten lehmien ruoaksi. No kuinka monta kertaa kesässä ne heinät tai tulee sillä, että sitä tuorerehuakin voi tehdä? No, meillä tehdään 3 kertaa vuodessa rehua, että ensimmäinen rehunteko sijoittuu kesäkuun alkuun ja toinen sitten heinäkuun ensimmäisen, toisen, 3. viikon riippuen kesästä ja kolmas sato sitten menee syyskuun lopulle yleensä. Että Joo. Heinää meillä ei tehdä kuin kerran, että se on nyt tässä juhannuksen alla. Niin, se on nyt sitten ja paaleihin menee sitten. Joo. No mitäs muuta sä sit hommailet siellä? Tai kysytään nyt, että kuinka pienestä pojasta asti sä olet näitä maataloustöitä tehnyt? No sanotaan näin, että kyllä sitä on lypsyaseman pohjalla jo pikkupojasta saakka myöritty ja ihan lasten rattaissa on jätetty ihan navetassa pidetty. Et siellä mukana ollut. No koska sä olet päässyt ensimmäisen kerran traktorirattiin? No se täytyy myöntää, että en muista milloin, mutta kyllä se varmaan aika nuorena on ollut. Niin. No oliko se sitten, että pääsi vai joutus töihin? Kyllä se on pääsemistä ollut. Niin, et ole tykännyt siitä, että olet oikean alan valinnut. Kyllä, ei maataloushommaa ei kyllä kukaan tänä päivänä teille ei siitä tykkää. Niin, no ei varmaan, niin. Kauhia, kun on hyttyset tekee kiusaa. Suuria hyttysiä muuten. Ja kiukkusia. Kiukkusia kanssa, ei ne yhtään tykkää, me ollaan niiden paikalla varmaan menty tähän. Nyt, mitäs mun piti sulta nyt sitten vielä kysyä, kun ne hyttyset tuli kiusaa tekemään. Niin sit sulla on jotain harrastuksia, sä harrastat musiikkia. Joo, saksofoni on tullut jo todella pienestä pojasta sitä soitettua ja nykyään sitten vähemmissä määrin koronavuoden jälkeen on jo vähän harjoittelu jäänyt vähälle, kun vaikka Liedossa onkin soittokunnassa soittaa mukana ryhmässä sitten siellä sen oman soittelun lisäksi. Joo, no soitatko sä muuta kuin saksofonia vai se on sun ainoa? Ainut soitin mitä on. Et rumpuja soitin jossain kohtaa, mutta se ei ollut niin harrastamista. Mä osaan soittaa rumpuja ihan kohtuullisesti omasta mielestäni, mutta en niin hyvin kuin saksofonia. Se ei sitten niin innostanut muutenkaan verrattuna saksofoniin. No niin sä oot ihan pikkupojasta, ihan pienestä pojasta soittaa. Mielestäni 7-vuotiaasta asti, ellen ihan väärin sanoa. Onko se raskasta? Millä sitä jaksaa puhaltaa? No se ei se nyt niin kamalan raskasta ole, että se on ihan tekniikasta kiinni. Joo. Se on semmoista omanlaista puhaltamistaan, että ei se nyt mitenkään mahdottoman raskasta ole. Joo.
No sitten palataan vielä tähän maatalouspuoleen, niin tähtääkö sä nyt sitten niin kuin isännäksi tonne Leppämäkkeen? Kyllä se olisi tarkoituksena ainakin, että tässä Niin. kun vanha isäntä alkaa eläkeiän lähestymään, Niin. niin sitten siinä sukupolvenvaihdos luultavasti hämöttää. Niin, että malttaa luopua sitten. Hän on valmis luopumaan kyllä, Jaa. mutta eläkkeelle ei vaan pääse vielä. Niin, juu. Niin sitten sulla on tämä ja teillä on siellä sitten rakenteilla, onko se nyt pihatto vai navetta vai? Pihatto Niin. navetta on rakenteilla siinä, että sinne nyt kaksinkertaistuu eläinmäärä sitten tänä syksynä. Että Niin mahtuuko kaikki eläimet sitten tähän uuteen vai pelkät jääkö vanha? lypsylehmät tulevat siihen uuteen rakennukseen ja vanhat tilat jää sitten nuorkarjan käytettäviin. Että. Aha, joo. No niin, siinä sitä on sitten sulle työsarkaa. Kyllä, työnsarkaa on näkyvissä sitten loppuelämäksi ja näistä ulkoon. Että. Niin, no eipä siinä mitään, kun toivotellaan vaan hyvää työsarkaa ja hyvää juhannusta sulle. Kyllä, kiitos. Juhannus on kohta tulossa, joo. Kiitos vaan. Mm-hmm.